Viime syksynä mä tein videon siitä, kun mä hain Suomen Akatemialta rahoitusta akatemian tutkijan pestiä varten. Se video löytyy tosta. No, tällä viikolla tuli ensimmäisen vaiheen päätökset ja yllätys yllätys, en mä mitään rahoitusta saan. Eikä yhtään harmittanut. Nämä tutkimussuunnitelmat siis arvostellaan asteikolla 1-6. Ja tässä ensimmäisessä vaiheessa kaikki, jotka on saanut arvosanaksi 1-4, niin tippuu pois. Ja ne, jotka saa 5 tai 6, niin niistä sitten erikseen päätetään, että mitkä rahoitetaan. Ja karkeasti nämä arvosanat menee sillä lailla, että 1-3 on vähän heikko suunnitelma, 4 on jo hyvä, 5 on erinomainen ja 6 on niin kuin poikkeuksellisen hyvä. Mä tosiaan teen sen oman suunnitelmani silleen parissa viikossa oikeastaan, mutta siitä huolimatta mä ajattelin, että siitä tuli aika hyvä. Ja mä odotin, että mä voisin saada siitä arvosanaksi 4. En rehellisesti odottanut, että sitä niin kuin rahoitetaan, ellei kävisi joku tosi hyvä tuuri. Mutta mä sain arvosanaksi 1-3. Niitä ei erikseen eritellä. Ja tää oli kyllä aika tiukka pettymys suoraan sanottuna. Aikaisemmin näistä tutkimussuunnitelmista ja niiden eri osista niin on saanut erikseen palautetta, että mikä oli hyvää ja huonoa ja oma arvosanansa jokaiselle osiolle. Tänä vuonna sitä palautteen määrää oli supistettu huomattavasti ja nyt sitä palautetta annettiin vaan silleen raksiruutuun meiningillä, että tää oli hyvää ja tää oli huonoa. Ja lopussa oli sitten semmoinen lyhyt kirjallinen kappale, että miksi näin. Mun hakemuksessa hyväksi arvioitiin hakijan osaaminen ja aikaisemmat meriitit sekä sitten yhteistyöverkostot. Sen sijaan huonoa oli hakemuksen tieteellinen laatu ja innovatiivisuus ja mahdollinen impakti tiedeyhteisön sisällä. Sinne kirjallisessa palautteessa todettiin, että tämä suunnitelma nyt ei oikeastaan toisi mitään uutta tälle tieteen saralle, koska kyllä nyt on aikaisemmissakin tutkimuksissa näytetty, että vankilaolojen ja uusintarikollisuuden välillä on yhteys. Mutta kun meidän tutkimus oli nimenomaan tarkoitettu siihen, että me osoitettaisiin tätä kausaalisuhdetta, että mitä tässä tapahtuu. Tällaisen palautteen, kun olin lukenut ja oli semmoinen pieni kiukku päällä, niin kävin googlettamassa kaikki nämä 10 arviointilautakunnan jäsentä. Ja niistä jopa yhdellä oli kriminologian tausta. Ja sekin oli ehkä enemmän niin kuin keskittynyt tällaisiin oikeudellisiin seikkoihin. Joten jos pitäisi heittää villiarpa, niin yhden henkilön mielipide on aika paljon ratkaissut siinä, että mun hakemus on mennyt siihen ei-jatkoon pinoon. Mutta tällaista tämä on ja aina ei ehkä voi voittaa. Toki mä en ole ainut, joka tässä on joutunut pettymään, vaan Suomen Akatemia julkaisee lukuja siitä, miten nämä haut on mennyt, ja semmoinen reilu 60% hakemuksista niin tippuu pois tässä ensimmäisessä vaiheessa. Ja kun yhtään meni selaamaan Twitter-keskustelua, niin kyllä sieltäkin niitä pettyneitä löytyy aika paljon. Ja vaikka mulle tämä nyt oli ensimmäinen hakemus tällä aiheella, niin moni muu on hakenut samalla aiheella aikaisemminkin, ja sitten ihmiset vaan niin kuin viilaa niitä hakemuksiaan paremmaksi saadun palautteen perusteella. Mutta kun sitten hakemukset on vaikka viime vuonna arvioitu erinomaiseksi, on saatu arvosana 5, mutta ei kuitenkaan rahoitusta, niin sitten kun näitä on viilottu parempaan kuntoon ja tänä vuonna saadaan arvosanaksi 3, että on huono tieteellinen laatu ja ei innovatiivisuutta, niin siinä vaiheessa mun mielestä kyllä sit oikeasti saakin olla aika pettynyt. Ja se taas sitten pistää miettimään, että miten hyvin tämä koko prosessi oikeasti toimii. Ja kun vielä ottaa huomioon, että tämä on tosi raskas, niin ihmisten aikaahan menee hukkaan, jos tämä on tämmöistä näin satunnaista. Ja jotkut tutkijat on toki ehdottanutkin, että tämä pitäisi pistää vähän niin kuin useampaan portaaseen, vähintään 2 vaiheeseen tämä haku, niin että kaikki voi ensin hakea sillä itse aiheella ja katsotaan, että onko niistä mihinkään. Ja sen jälkeen vasta täydennetään sitä hakemusta muun muassa budjetin muodossa ja yhteistyökuvioiden ja tällaisten, joiden järjestely oikeasti vaatii aika paljon aikaa. Tämä kuitenkin vähentää sitä kokonaistyötaakkaa aika reilusti, kun tosiaan vaan se
10% niistä hakemuksista lopulta rahoitetaan. Kaikista huolimatta Twitterissä monet tarjosi myös vertaistukea, josta mä sain myös oman osani. Et kun menin purkamaan tätä omaa pahaa oloa niin julkisesti somessa, niin sain sellaista positiivista palautetta ihmisiltä, jotka tietää, mistä puhutaan. Ja sitten tulee semmoinen fiilis, että ehkä se kaikki työ, mitä nyt on tehty, niin ei ole mennyt täysin hukkaan. Että ollaan oltu oikealla jäljellä, mutta arpa onni ei nyt vaan tällä kertaa oikein natsa. Katsotaan, haenko ensi vuonna vielä rahoitusta vai onko siinä vaiheessa ehkä asettunut näihin nykyisiin duuneihin silleen, että ei enää kiinnosta. Se jää nähtäväksi, mutta tästä jäi kyllä vähän pettynyt fiilis kaikesta huolimatta. Eipä mulla muuta. Seuraavaan kertaan.